Moikka! Mä ajattelin tulla hetkeksi höpöttelemään brändistä ja brändäyksestä. Mä oon nyt jotenkin viime aikoina hirveästi törmännyt keskusteluihin siitä, että mitä on brändäys, mikä on brändi ja ketkä ovat sitä kohderyhmää, jotka tätä brändipalvelua tarvitsevat, että jotka niin kun kehittävät brändiä jotenkin. Niin mua on jotenkin hämmentänyt nämä vastaukset näihin keskusteluihin, mitä mä oon seurannut siitä, että kenellä semmoisia brändejä on, meillähän on kaikilla brändi. Eli henkilönä, kun sä jotain teet, sulla on henkilöbrändi aina. Jos sulla on yritys, ei voi olla niin, että sulla ei ole brändiä, sulla on aina brändi. Se on sitten eri asia, että ootko sä tehnyt asialle mitään. Eli meillä on täällä maa täynnä yrityksiä ja henkilöitä, joilla on se brändi, mutta he eivät välttämättä ole sitä tietoisesti mihinkään suuntaan kehittäneet tai jalostaneet, mutta se ei tarkoita, etteikö heillä olisi sitä brändiä silti. Jeff Bezos on hienosti sanonut, että brändi on sitä, mitä susta sanotaan, kun sinä et ole huoneessa paikalla. Ja se ei mun mielestä voisi olla paremmin sanottu. Eli siihen sä saat hyvin tiedostettua ja tiivistettyä sen, että mitä se brändi oikeasti on. Se on se, miten joku lähtisi sua kuvailemaan. Eli jos sulla on esimerkiksi henkilöbrändi, niin brändi pohjautuu aina sun omiin, oli henkilöbrändi tai yritysbrändi, se pohjautuu aina sun omiin arvoihin. Se pohjautuu siihen syvimpään sinuun. Eli mä aina sanon, että jos sä haluat yhdellä sanalla lähteä tiivistämään, jos sä yhden sanan otat mun videoistani esimerkiksi vinkiksi, niin autenttisuus. Eli tietysti sä voit johonkin tiettyyn pisteeseen asti aina niin kuin fake it till you make it -meiningillä yrittää olla jotain, mitä sä et ehkä ole. Mutta hyvät brändit on aina aitoja. Ja sun parhaat vahvuudet tulee kaikista vahviten esiin silloin, kun sä olet tehnyt sen pohjatyön sieltä rehellisesti ja tukeutunut niihin sun aitoihin nimenomaan vahvuuksiin, aitoon osaamiseen. Niin silloin se brändi on vahvoilla. Eli brändejähän on monenlaisia. Nyt mä tässä kerron, millainen brändi on ja mitä se pitää sisällään. Mutta eiväthän kaikki brändit ole hyviä. Niin siinä on tosi iso ero. Mutta tämä lause oli mun mielestä tosi loistava Jeff Bezokselta, että se auttaa jotenkin ymmärtämään sitä, että mikä se ajatusmaailma siinä brändissä on. Sehän on sun maine käytännössä. Se on se, mitä susta sanotaan, miten sua kuvaillaan. Joku lähtee kertomaan sulle jostain yrityksessä, missä et ole koskaan ennen kuullut, niin mitkä on niitä asioita, mitä he kertoo? Ja sähän pystyt siihen henkilönä ja yrittäjänä vaikuttamaan, että mihin suuntaan sä haluat sitä keskustelua viedä, mitä sä haluat, että ne asiat on, että susta sanotaan siellä. Niin se sitten taas on sitä brändäystä. Toinen mun aivan ehdoton lempparilause brändäystä koskien on Seth Godinin "Every interaction in any form is branding". Eli joka ikinen kanssakäyminen, jonka sä koet, ihan sama missä muodossa, niin se on brändäystä. Niin tämä on usein semmoinen, mikä ihmisiltä helposti unohtuu. Ajatellaan, että se brändäys on ainoastaan silloin, kun sinä teet sitä tietoisesti, että nyt minä tässä brändään, nyt mä suunnittelen sitä logoa tai teen niitä pohjatyön rakennusteppejä sieltä läpi, mitä kaikkea sinne sisältyy, niin ei. Eli brändihän ei ole semmoinen, minkä sä rakennat yhdeltä istumalta kerralla kuntoon projektinomaisesti, vaan brändi kehittyy aina, se kasvaa sun mukana, se kehittyy, se muuttuu, se elää hetkessä. Niin silloin se tarkoittaa sitä, että joka ikinen kommunikointi, mitä sä käyt, vaikuttaa siihen sun brändiin. Jos sulla on työntekijöitä vaikka asiakaspalvelussa, ne vaikuttaa sun brändiin. Kaikki rakentaa sitä brändiä koko ajan. Eli jos mä esimerkiksi brändisuunnittelijana tarjoan sulle palveluitani, niin mehän katsotaan projektinomaisesti sit yleensä kuntoon, että onko sulla se pohjatyö sieltä rakennettu hyvin, onko siellä kilpailija-analyysit tehty, onko sä testannut sun palvelut selkeästi, onko sä rajannut sun kohderyhmän fiksusti, onko sulla kaikki nämä pohjatyöhön liittyvät elementit siellä kunnossa, onko sun sanoma tarpeeksi selvä. Tiedätkö sä selkeästi, kuka sä olet, mitä sä tarjoat ja kenelle? Me käydään niitä läpi. Sitten sen jälkeen projektinomaisesti me katsotaan se visuaalinen ilme kuntoon. Siellä on sitten taas on logot ja värit ja fontit ja se tyyli, millä sä kommunikoit, kaikki tällaiset. Niistä tehdään semmoinen brändikirja ohjeeksi. Mutta se työhän jatkuu tämän jälkeen, että et sä vois sanoa, että se olisi siinä ja nyt sun ei tarvitse enää miettiä asiaa, vaan se jatkuu se prosessi, se kehittyy sen jälkeenkin. Mä näen sen niin, että sulle voidaan tarjota apua siihen brändin pohjatyöhön ja siihen rakennukseen, tai
suunnitella visuaalinen ilme, koska se on semmoinen niin kuin projektiluonteinen juttu, sen suunnittelu. Että sitten kun se on valmis se brändikirja, siellä on kaikki sen sisältö kunnossa, sulla on hieno logo, sulla on hyvä yhtenäinen ilme, niin selvä, se on se visuaalinen ilme rakennettu, hieno juttu, sulla on siihen ohjenuorat, mutta kun siinä on niin paljon kaikkea, mitä tapahtuu sen jälkeen, niin sä itse, joko henkilönä tai yrittäjänä, olet siinä tosi isossa roolissa sen jälkeen. Ja tämä on semmoinen asia, mitä musta tuntuu, että monet ei välttämättä tiedosta, että sitten ajatellaan, että se on vaan semmoinen projekti, mikä katsotaan siihen kuntoon, mutta näillä sitä rakennetaan sitä hyvää brändiä, että sit se lähtee tosta niin jatkojalostumaan.